ja ainutlaatuisia sisustusratkaisuja. Jos nälkä yllättää kesken, niin ohjauspyörästä voi hakata palasen. Se on pannupizzaa nimittäin. Sohva-auton on rakentanut britti Ed China, ja hän on valmis ajelemaan tällä menopelillä aina Väli-Amerikkaan asti. Rahat tempauksesta menevät hyvän tekeväisyyteen. Miksi Väli-Amerikkaan? Hän on tervetullut tännekin. Se on totta, koska sohvalla makoilijoita ja sohvaan tiukasti liimautuneita ainakin riittää näin olympialaisten aikaan. Ja Haesen Antti, ilmeisesti vielä kerran saadaan tämä Soinisen Janin hieno palkintojen jako nähdä. Kyllä vaan.